Virallisia maa- ja metsätalousministeriön suomalaisen ruokakulttuurin edistämisohjelman tiedotuksia osa 303. Tässä osiossa kerromme teille, että kuinka tärkeää on, että varsinkin komiteatasolla otetaan. Hyvää iltaa. Tämä on Huiputtajat. Asiakkaamme Maisa Ripsinen antoi meille tämän iltaisen toimeksiantomme. Hän raportoi meille kumppaninsa Pekan huolestuttavasti muuttuneesta käytöksestä. Maisa kuvaa, että aiemmin tämä tukevasti kotipihan grillin ääressä viihtynyt tosimies on alkanut luoda epäilyttävissä puuhissa. Kuvausryhmämme yrittää nyt Pekan suosiman pihviravintolan edessä selvittää, kuka tämä salarakas on. Pekka on myös nähty tällä parkkipaikalla useasti. Nyt hän saapuu paikalle. Hän parkkeeraa autonsa. Pekan elekieli kertoo tutkijoillemme, että tulevat toimet eivät kestä julkista tarkistelua kirkkaassa päivän valossa. Mitä Pekan kasseissa on? Miten ostokset liittyvät Pekan puijauspuihin? Nyt hän etenee sisälle, selvästi kantamuksiaan piilotellen. On konfrontaation aika. Totuus selviää nyt. Olemme nyt asettuneet Pekan kodin ulkopuolelle tarkkailuasemiin. Epäilyttävää toimintaa. Havaittu olohuoneessa. Nyt paljastamme Pekan salarakkaan. Kameramies etenee varoen, jotta emme säikäytä Pekkaa ja salarakastajaa. Täältä kuuluu herkkää musiikkia ja omituisia ääniä. Nyt edetään hiljaa, vaihdetaan kamerakulmaa ja siirrytään lähemmäksi epäiltyä. Selvää hekumaa. Voimme todella odottaa, että nyt saamme Pekan rysän päältä kiinni. Nyt. Siinä on Pekka ja nyt salarakas, mitäs nämä? Kasviksia!